Jaha, terve. Se on sitten joulu tulossa. Ja nyt on mulla suunnitelmissa tässä tehdä Metsämannin joulukalenteri. Ja siitä on tullut ehkä vähän, ei ihan niin perinteinen kalenteri, ei hirveästi ehkä jouluun liittyviä juttuja, mutta ei välttämättä. Siellä voi olla koneesittelyjä, konevideoita. Sillä voi olla ehkä joulujuttuja, erilaisia joulukertomuksia tai muita, mutta ehkä vähän perinteinen oman näköinen joulukalenteri. Niin se on sitten tulossa tuossa joulukuussa. Katsotaan nyt minkälainen sinne tullut, mutta heittäkää ideoita ja jos teillä jotakin on mielessä, niin minä katson, voinko minä toteuttaa ne siinä joulukalenterissa. Niin tehdään semmonen vähän yllätyksellinen joulukalenteri. Mahdollinen joulukalenteri. Mutta katsotaan. Ja joulu on tulossa tässä pari viikkoa aikoja. Pukkikin ilmoa työnnetään täyteen, niin sitten se pääsee lahjoja jakaa. Mutta palataan joulukalenterin merkki.